Ja mä oon tällä kertaa ottanut tänne vaan tämmösen web-selaimen, jossa on 1 000 000 välilehteä. Ja näissä olisi jokaisessa oma esimerkkinsä siitä, että miten niin kun asioita ei kannata tehdä tai jotakin muuta vastaavaa. Ja yksi semmoinen, mihin niin kun kannattaa kiinnittää huomiota, varsinkin web-puolella, on navigointi. Ja silloin, kun se menee vähän pieleen, niin me voidaan puhua tämmöisestä kuin Mystery Meat Navigation. Tämä on yhden web-sivun tekijän Vincent Flandersin koinaama termi, mutta ehkä esimerkki havainnollistaa, että mitä tämä niin kuin käytännössä tarkoittaa. Ja tämä on siis web-sivu, joka aukeaa tämmöiseen. Tämä on videolla otettu, niin tässä ei ole nyt vuorovaikutusta muuta kuin mitä tuohon videolle on tullut, mutta jos huomataan, niin ajaa, no pyörivät kuutiot onkin tuossa valikko. Ja ne pitää tuolleen napata kiinni, jotta saa näkymään, mitä siellä on. Ja kai tämä on jonkunnäköinen hävittäjälentäjän kyvykkyystesti, että osaat 6 asiaa seurata yhtä aikaa, jotta pysyt perillä siitä, että mikä on tässä niin kuin mikäkin valikkovalinta. Joo, käytettävyysmielessä tuo on aika haastavaa, koska tuosta ei näe tosiaan mitenkään muuten kuin pelkästään viemällä kursorin kunkin kuution päälle, että mitä sieltä alta löytyy, ja sitten ne vielä sekoittuu tuossa. Että näitä Mystery Meat Navigationeita on eri asteita, eli voi olla sellaisia, joissa valintamahdollisuudet on piilotettu, kunnes viedään hiiren kursori päälle, mutta sentään ei, valinnat ei liiku ja sekoitu. Tämä on sitten astetta hankalampi. Tässä on toinen esimerkki nyt jo onneksi vanhentuneesta ja netistä hävinneestä käyttöliittymästä, mutta tämä on otettu esimerkiksi sen takia, että tämä on kuitenkin ihan niin kuin maailmanluokan yhtyeen levyn julkistus web-sivustoja. Tässä on samalla valikko. Sieltä löytyy kaikennäköisiä asioita, mutta mistä ne on? Sentään tuolla alhaalla on ohje. Eli etsi sieltä eri osista linkkejä, joiden kautta pääset tämän sivuston varsinaiseen sisältöön. Teknisesti ottaen tässä on käytetty varmaan jonkunnäköistä image map-tekniikkaa, joka sinänsä on ihan webissä mahdollinen käyttää, että jonkun kuvan tietyt osat määritellään linkkeiksi. Ja tässä nuo polygonit on sitten, joku on linkki, joku ei. Muistaakseni tuolla on yksi linkki tuolla huulen kärjessä ja täällä taisi olla jossakin, tuossa on toinen, ja mutta nämä ei ole niin kuin mitenkään sitten käyttäjälle ilmiselviä. Ah, tuolla oli yksi, missä on mikäkin linkki ja mitä sieltä tulee. Niin siihen on jouduttu tekemään tämmöinen cheat sheet, että mitä mistäkin löytyy. Ja siellä on lyriikoita biiseille, on audioklippejä, videoklippejäkin taitaa olla, tracklistingiä, mutta ehkä tämä on tässä esimerkkinä myös tosiaan se, että ei kannata tehdä näin, mutta että isotkin instanssit tekevät mokia. Se ei ole mikään hyvä niin kuin tae siitä, että iso firma luotettavat sivut. Kyllä, ja myöskin osoitus siitä, että näitä ei todennäköisesti ole testattu tai evaluoitu ennen julkistusta, koska on tietenkin ihan hyvää ja joskus tarvittavaakin, että tehdään tämmöistä taiteellisempaa suunnittelua käyttöliittymää, mutta viimeistään se ensimmäinen käyttäjätesti sitten paljastaa, että onko sillä suunnitteluratkaisulla loppujen lopuksi menestymisen mahdollisuuksia, että ehkä tämä kyllä niin kuin herättää huomiota, mutta onko se positiivista ja kannustaako se sitten sivustolla vierailijoita hommaamaan tuon levyn, niin se on sitten asia erikseen. Seuraava tapa tätä navigaatiota obfuskoida on ollut tämmöinen, että pidetään niin kuin jossakin osassa käyttöliittymä piilossa se, mitä sieltä niin kuin on navigoitavissa. Ja tässä se on tuolleen täbeissä
mikä sinänsä voisi olla ihan ok, mutta koska sä et näe niistä täbeistä mitään etukäteen ennen kuin teet taas tuon mouseoverin, niin tää ei, vaikka nuo ei sinänsä liiku nytten, niin tämä on verrattavissa siihen edelliseen liikkuvat kuutiot esimerkkiin. Astetta ehkä vähän parempi, mutta ei kovin paljon. Sitten jos noi liikkuisi, niin se olisi hankalampi. Ja se, että semmoisella paremmalla ennakkosuunnittelulla vältettäisiin tuo, että siinä olisi ensinnäkin tarvetta laittaa niin paljon elementtejä, että niitä pitäisi sitten ruveta piilottelemaan. Ja tosiaan yliopistotasoinen organisaatio. Onneksi nämä esimerkit, mitä tässä on, niin on jonkun verran jo vanhoja, ja monet web-sivut on näistä esimerkkeistä niin kuin sitten kehittyneet. Mutta sanotaan näin, että vaikka tämä on nyt osittain tämmöinen käytettävyyden historiakatsaus, niin opitaan historiasta, ettei tehdä uudestaan samoja virheitä. Kyllä, ja kuten sanottua, niin se, että miksi joku suunnitteluratkaisu on huono, niin se on ilmiselvää, mutta se, että jos otetaan joku hyvä esimerkki, niin se, että miksi joku suunnitteluratkaisu on hyvä, niin on aika pitkälti konteksti riippuvainen, ja siitä käyttöliittymästä tulee näkymättöön, ja sen takia hyviä esimerkkejä on aika hankala esittää sille, että niistä oppisi jotakin. Tässä taas yksi konsti obfuskoida linkkejä. Jos äkkiä pitäisi miettiä, että mikä tässä on se, miten navigoidaan eteenpäin, niin ei välttämättä tulisi ensimmäisenä mieleen, että se on nuo ovien kuvat tuossa, jotka sitten kyllä taas mouseoverina näkyy, että niistä voisi jotakin tapahtua, mutta jälleen yksi erilainen konsti tehdä sama asia huonosti. Tuossa ehkä on voinut käydä niin, että siellä joku suunnittelija on saanut niin sanotusti hyvän idean, ja sitten kun sitä ei ole testattu, evaluoitu sen kummemmin, niin käyttäjät on ollut ensimmäisiä testaajia, niin sitten se on aika hankala. Mutta tässä jatkaaksemme navigointiongelmien parissa on esimerkki siitä, että miten voidaan todellakin käyttäjää hämätä. Perinteinen Mystery Meat Navigation, eli mouseoverilla tiedetään vasta, että siellä on linkkejä. Noin, FAQ, Speeches and Consulting, okei, nuo pallokat, hei, FAQ, eikö tää ollut jo? Eiku, jaa, ne on randomoitu nuo pallot. Ja vaikka meet samaan heti perään, niin siellä on eri linkki, eli täysin niin kuin käyttäjän kannalta mahdoton navigointi muistaa, käyttää, tunnistaa, löytää. Joo, ei näin. Eli tämä on tosiaan kertaluokkaa ongelmallisempi kuin mitä nuo aikaisemmat esimerkit oli. Tämmöinen, pahoittelen jos jollakin on jotakin issueita välkkyvien valojen kanssa, mutta tässä ollaan vetty niin sanotusti over the top ja haettu sitä huomiota vaan näistä asioista. Vilkkuvia valoja, animaatioita, kaikkea mikä niin kuin perinteisesti mainosmaisesti ajatellaan, että nappaa ihmisen katseen ja huomion, niin vältetään niitä. Samaa sarjaa, mutta eri niin kuin tyylisesti, eli paljon on yritetty saada pientä semmoista hälyisää elementtiä sivulle, siellä on liikkuvaa tekstiä, siellä on itse asiassa, mulla kesti kolmannelle käynnille tällä sivulla, ennen kuin mä huomasin, että täällä vasemmalla on tekstiä näiden auton kuvien päällä, jotka on itse asiassa linkkejä, niin kuin menu tässä. Ehkä olisi hyvä niin kuin miettiä semmoista rauhallisempaa käyttäjäkokemusta aina välillä, vaikka halutaankin huomiota. Harvalla on ehkä kuitenkin silleen niin kuin samaan aikaan 15 eri web-sivua samassa näkymässä kilpailemassa huomiosta ja silleen, että se pitäisi se käyttäjän katse saada sillä hetkellä niin kuin siirryttyä sinne, että täällä se enemmän menee siihen, että tehdään hakukoneoptimointia ja löydytään joukosta sillä tavalla. Joo, ja hyvä kommentti toi visuaalisuuden hakeminen, että se tosiaan usein suunnittelussa haetaan nimenomaan muita tämmöisiä näkökulmia kuin käytettävyyttä, vaikka
loppupeleissä sitten se helppokäyttöisyys kuitenkin on se, mikä tuo ne asiakkaat sinne sivustolle. Ja ei, sivusto ei välttämättä tarvitse olla niin viimeisimmän tyylin mukaisia, että on tämmöisiä ihan melkein niin kuin 90-luvun puolivälistä olleita sivustoja, jotka edelleenkin noudattaa sitä samaa look and feeliä ja on ehkä tätä nykyään retrotyylinsä ansiosta hyvinkin suosittuja. Hyvä, että sivustolla on oma tyyli, mutta se ei saisi kyllä mennä käytettävyyden edelle. Edelleen sama tyyli, samat ongelmat, on giffiä, on banneria, on taustaväri versus fonttiyhdistelmä, joka varmasti niin kuin huutaa terveisiä 90-luvun alusta. Sinällä ei toki mitään väärää, mutta... Joo, no tässä on ehkä otettu siitä 90-luvun tyylistä niitä huonoja asioita, just scrollitekstiä ja sitten animaatiot ja muut tämmöiset fontit. Tuommoinen ei kovin... No tuo ei ole pahimmasta päästä tuo tausta. Mutta siinäkin on pikkusen tuommoista vaihtelua, mikä vähän sattuu silmään. Se menee tyylin mukaisesti. Tämä on ehkä niinku mielenkiintoinen esimerkki myös siksi, että mikä sen niinku sivuston nykytila on. Niinku, tämä on, kuten huomatte, niin Archive.orgista otettu vanha versio. Tämä on nykyversio. Eli koko sivun kuva auringonlaskusta ja sitten täältä kun scrollataan, niin sivustona ja tyylinä tämä on nyt paljon parempi. Ikävä kyllä se on vaan niin kuin tässä tapauksessa tarinaa siitä, että miksi se hotelli, jonka sivu tuo oli, jyrättiin ihan kirjaimellisesti maan tasalle. Eli tämä hotelli elää nykyään niin kuin meidän esimerkkeissä täällä, miten asioita ei kannata tehdä. Päätelkää siitä jotakin. Tämä tuli jo viime viikolla esille, mutta tämä oli sen verran hyvä, että näytetään tässä vaiheessa over the top -tyyppisesti myös esimerkkinä uudestaan. Tämä tuli myös monissa koosteissa vastaan, kun katteli tuolta, että mitä olisi nykyisiä esimerkkejä huonoista web-sivuista. Visuaalisuutta, huomiota, liikettä. Oikeastaan ainut, mikä tästä puuttuu, on se, että automaattisesti tulisi taustaääni. No se olisi joo, kyllä. Jotakin musiikkia tai puhetta tai jotakin muuta. Se kuulosti tyyliin. Eikä ongelmat ole aina sitä, että niitä tehdään jossakin kaukana. Tämä on norjalainen saitti. Eli ihan pitäisi niin kuin tietää paremmin. Tästä tulee mieleen lähinnä jotkut meikäläiset kuponkiuutiset ja mahdollisimman paljon kaiken näköistä. Periaatteessa tämähän on vain linkkejä linkkien niin kuin perään ja ei minkäänlaista hetkeä käyttäjälle rauhoittua. Joo, ja tuossa perusongelmana on se, että vaikka tietäisinkin, että mitä haluaisin etsiä täältä, niin sen löytäminen on melko lailla mahdotonta. Jos haluaisi ostaa vaikka tietynlaisen auton, niin... On siinä search-kenttä, mutta sekin kyllä äkkiä hukkuu tuon. Se oli kyllä hukassa, en edes huomannut sitä. Vielä pahempi esimerkki tästä on Havenworks, joka nyt periaatteessa menee kategoriaan salaliittoteoriat ja internetissä tapahtuva tämmöinen mielipidevaikuttaminen, mutta tämä vaikuttaa mulle ehkä vaan mielipiteeseen siitä, että tämä sivu ei oikein tiedä, mitä tämä tekee. Huomaatte, että mä scrollaan tätä koko ajan. Sitten kun katsoo, että missä se scrollibaari on menossa, niin joo. Tässä on aika paljon sisältöä yhdellä sivulla, eikä vielä olla lähelläkään loppua. Hauskinta tässä on, että tässä on oikeasti annettu krediitti webdesignille. Vähän epäilen, jos sitä klikataan, niin tämä tyyppi on itse asiassa suunnitellut monta muutakin sivua tällä samalla look and feelillä niin sanotusti. Silläkin uhalla, että me olemme educatoreita ja olemme the evil ones ja sanomme, että asiat on jotenkin päin, niin TimeCube on perinteinen sivusto esimerkki siitä, että taas menee tämmöiseen ihan sisältöön, joka nykyään varmaan enemmän sosiaalisessa mediassakin, mutta joo. Fonttikoot vaihtelee, kaikki on tuohon keskelle pistetty, ei ole helppolukusta tasausta ja tätä tuubaa riittää niin sanotusti. Tämä on myös siinä mielessä hauska sivusto, että tämä pitää lataus keskeyttää
jos tämän sivu antaa lataa loppuun, niin se crashaa ja menee johonkin default-sivulle. Ehkä ymmärrätte, miksi tämmöistä ei kannata tehdä, ei vaan sen sisällön takia, vaan se, että jos täällä on niin kuin näin pitkää pätkää, niin kukaan ei halua lukea sitä. Sisältö voisi olla ihan mitä tahansa. Se voisi olla ratkaisu elämään, maailmankaikkeuteen ja kaikkeen, ja kukaan no, ei... Sitä tämä varmaan yrittääkin. Yrittää, joo, mutta... Joo. Tämä on nyt vähän huono esimerkki, koska Archive.org ei ole saanut tähän kaikkia kuvia, niin tästä puuttuu nyt yksi ulottuvuus, mutta jos katsotte näitä ihan paikkoja, miten tämä on niin kuin tehty, ne on kaikki vähän eri kokoisia, nuo sisältöläntit, tekstit on eri kokoisia, ja taas sitä tekstiä on paljon. Enkä ole ennen huomannut, että tuolla alaoikeassa kulmassa on myös kellonaika, joka on tietenkin sen sivuston kelloaika eikä käyttäjän kelloaika. Mutta tässä on niin kuin sivusto, joka on vetassut tämän niin kuin kirjaimellisesti pituus cubed, koska tämä scrollaa myös vaakasuunnassa. Joo, ja se on käyttäjän kannalta moninkertaisesti pahempi vaihtoehto kuin se, että scrollataan vertikaalisesti, okei, siihen on kaikki tottunut, mutta se, että pitää scrollata myöskin horisontaalisuunnassa, niin se ei toimi, eli ei minkäänlaisessa käyttöliittymissä. Web-käyttöliittymissä se on nyt oma erikoisuutensa justiinsa niin, että tämän sivun kiinnepiste ei olekaan tässä näytön ja sivun keskellä, mikä se ehkä perinteisesti on ollut noissa standalone-sovelluksissa. Vaan se fokuspaikka, mihin tärkein informaatio periaatteessa pistetään, niin on täällä vasemmalla yllällä, koska sivut voi scrollata sekä vaaka- että pystysuunnassa. Resoluutio saattoi olla aikanaan ruudun koko. Mikähän resoluutio? Yksi tämmöinen juttu vai koko tämä homma? Koska jos me otetaan täältä miinusta niin paljon, että tämä koko homma näkyy, niin se menee aikaa pieneksi vaakasuuntaan. Ja siltikään tämä... Ei näköjään riitä. Tää scrollaa edelleen pikkasen. Se ei suostu ottaa enää antsuumilla. Taustan käsittely sitten on toinen juttu web-sivuilla. Just se, koska se sivu voi scrollata sekä oikealle että vasemmalle, niin kannattaa kiinnittää huomiota, että se tausta kuva, jos sellaista nyt haluaa käyttää, niin sen koko on jotenkin ainakin isompi kuin suurin osa näytöistä, jolla sitä katsellaan. Tämä tämmöinen tiling-versio ei ole hirveän kiva katsojalle, koska se nimenomaan katkaisee sen taustan sujuvuuden siellä takana, mutta tässä nyt on muitakin ongelmia. Ylipäätään tuommoinen fotorealistinen taustakuva on aina vähän ongelmallinen. Ja sitten tosiaan, kun siihen laitetaan vielä tuommoinen tiling-efekti päälle, niin se kiinnittää todellakin käyttäjän huomioon kaikkeen muuhun, paitsi siihen itse asiaan. Ja sivuston pitäisi mainostaa parturiliikettä, niin en mä oikein keksi mitään muuta kuin, että tuo näkymä, mikä tuolla taustakuvana on, on siitä parturiliikkeen pihalta. Että tällaisissa maisemissa me ollaan, koska muuten tämä ei sisällöllisesti liity mitenkään tähän. Miten sopeutua eri resoluutioihin web-sivulla? Se on hyvä kysymys. Siellä on HTML:llä jotakin niin kuin user agent-tyyppisiä metatietoja, joita voi teknisesti ottaen kysyä ja niiden perusteella ohjelmoida sitten sopivan version taustakuvasta näytettäväksi, mutta ehkä varmin juttu olisi, että tekee sellaisen, mikä on isompi kuin muu ja skaalaa sen sitten näytön kokoon, mieluummin kuin käyttää tätä tilingia. Toki sama pätee sitten ihan foreground-elementeille, että pitäisi tietää taas vähän niistä käyttäjistä enemmän valmiiksi. Olisikohan 1080p nykyään semmoinen yleisin vielä, mitä käytetään desktopeilla ja läppäreillä, vai joko se alkaisi olla se minimikin isompi, en tiedä. Sitten mobiililaitteet on oma ulottuvuutensa. Responsiivisuutta. Kyllä niissä se tosiaan näytön koko ja resoluutio saattaa, ja se ylipäätään miten se on asemoitu, niin se poikkeaa aika lailla tämmöisestä standalone-käyttöliittymästä.
Tästäkin otin nykyversion ihan vaan vertailukohdaksi, että on opittu jotakin. Ei ole niin paljon tavaraa. Tausta on ihan tämmöinen rauhallinen. Okei, siinä on automaattisesti pyörivä video, mutta fair enough. Visuaalista. Kyllä asiaan, ja se niin. Ei silleen hirveästi haittaa tuossa taustalla. Kiinnittää kyllä huomioon, mutta kiinnittää huomioon oikeaan asiaan. Nimenomaan. Eikä ole mitenkään semmoista irrelevanttia juttua. Tämä oli ihan niin kuin sinänsä hauska esimerkki taas tämmöisestä over the top jutusta, jossa on, no ei nyt niin paljon kuin muualla, mutta silti varmasti liikaa kaikennäköistä pientä elementtiä. Ja sitten tämä on tämmöinen Feng Shui Clear Clutter -tyyppinen sivusto. Mitä sä ootte mieltä tämmöisestä sivusta? Joo, sanotaanko, että taustakuva on aika huomiota herättävä. Saat todellakin keskittyä tuohon sisältöön. Joo. Tämä on myös esimerkkinä siinä, että okei, tässä on näitä eri tavaroita. Värit on aika lailla mielenkiintoisesti valittu toki. Ja sitten vielä tämä ihan viimeinen kohta tekstiä täällä. This website is our catalog. No printed catalog is available. Ja se no printed catalog is available on alleviivattu, mutta alleviivauksen kanssa web-sivuilla pitäisi olla tarkkana, koska se alleviivaus on aina linkin osoite, mutta jos vaan alleviivataan teksti, joka ei ole linkki, niin se hämää käyttäjä. Nämä kaikki muut alleviivatut tässä sivulla, sama väri, sama fontti, toimisi linkkeinä, mutta tämä viimeinen ei. Eli siinä mielessä vähän niin kuin käyttäjä harhaan johtavaa myös teknisesti ja rakenteellisesti, puhumattakaan nyt tästä visuaalisesta ilmeestä. Pari web-sivua, jotka on tieten tahtoin tehty sillä periaatteella, että yritetään rikkoa web-käytettävyyssääntöjä mahdollisimman paljon, mutta nämä on vähän keinotekoisia. Jos jotakuta kiinnostaa, niin näihin voi perehtyä tarkemminkin. Mutta sitten tämmöinen sivu. Oletteko ehkä nähnyt joskus? Kyllä, tämäkin on esimerkkinä siitä, että tämä ei ole välttämättä kaikkein paras mahdollinen. Joo, yliopiston web-sivut on aina ollut vähän silleen hit and miss. Et aikanaan oli hyvin paljon semmoista tekstisisältöä, josta oli hankala löytää mitään, mitä halusi etsiä. Et jos halusit etsiä vaikka, miten haetaan ollut yliopistoon, niin se oli hyvin hankala löytää. No nyt on menty toiseen ääripäähän, eli hyvin tämmöiseen graafiseen ilmeeseen. Siellä on paljon kuvia, jotka ei välttämättä liity siihen asiaan yhtään mitenkään. Aika paljon vie tilaa sitten yksi tämmöinen elementti, koska se on nyt tämmöistä laatikkoleikkiä vaan. Taustasta ei erotu, että mikä on klikattavaa elementtiä ja mikä ei. Tilaa on ajateltu, että tilaa on tosiaankin, isoja on elementit. Ja kontrastienkin kanssa on vähän ongelmia. Se, miksi mä otin tämän tähän myös esimerkiksi, on, että meillä on olemassa tämmöinenkin kuin EU-direktiivi verkkosivujen ja mobiilisovellusten saavutettavuudesta. Eli nyt me puhutaan semmoisista asioista kuin kuville alt-tekstejä, kaikki asiat pitäisi olla screenreadereillä luettavissa, kontrastit, värinäköisyydet, ei anneta informaatiota pelkän värin avulla, jota kaikki ei välttämättä näe. Tämmöisiä asioita, ja sitä silmällä pitäen on tehty myös tämmöisiä web-työkaluja, joilla voi tarkistaa, että miten hyvin tämä accessibility toimii. Me voidaan tähän pistää vaikka, että www.oulu.fi ja katsoa, minkälaiset tulokset yliopiston web-sivut saa. 3 erroria, 14 huomiojuttua, 1 kontrastierrori, muutama muu, ja tämä sitten näyttää, missä kohtaa täällä on näitä featureita ja ongelmia. No, heitetäänpä verrokki. Otetaan tuolta aikaisemmasta tuo Rover 6. Huomaatte, että me puhutaan vähän eri mittakaavoista. Olikohan tuo Bella de Soto vai mikähän se oli, niin mä kokeilin sitäkin. Ja se sai tyyliin monta tuhatta alertsia ja erroria
siitä, mutta sen tämä pyörityskin kesti varmaan lähemmäs 3-4 minuuttia, että sitä ei voi tehdä tässä, mutta voitte jokainen itse kokeilla. Joitakin web-sivuja, wave.webaim.org työkalu, niin sitä voi käydä kokeilemassa sitten. Hyvä kysymys. Joo. Wavein omaa web-sivuun saa pisteitä. Tämähän kokeillaan heti. Oho, yksi alertsi vaan. Yksi alertsi, nolla erroria. Okei. Ja viimeinen sitten, kun oli puhetta, että joskus vaan käytetään visuaalisuuden hakemista pelkästään sen itseisarvon takia, niin tässä ollaan menty sitten toiseen suuntaan. Ei tämäkään ole ihan hyvä. Että pelkkää tekstiä, pelkkää linkkiä. Okei, varmasti niin kuin sivustona nykyään jo ihan menestynyt ja silleen suosittu, mutta kyllä käyttäjän kannalta tulee enemmän semmoinen oho, mitäs nytten ilmiö. Mutta omanlaisessa. Sanotaanko näin, että web-käytettävyydessä on paljon, paljon tämmöisiä asioita, jotka voidaan tehdä huonosti, joita on tehty huonosti ja joita tehdään vielä nykypäivänäkin silleen, niin kuin ei pitäisi. Ongelma on se, että ne saa yleensä myös ison yleisön, koska ne on webissä ja kaikkien saavutettavia, tai no, saavutettavia, mutta kuitenkin ne on näköisellä. Kannattaa miettiä, mikä on se tyyli, mikä on se kohderyhmä, mikä on se sisältö, mikä on se rakenne ja tehdä semmosia sivuja, joita käyttäjät sitten jaksaa katsella. Fine, otetaan suomeksi. Joo, että Helsingilläkin on Craigslisti. Joo. Okei. Tämä demona tältä erää sitten.